Mutta kysytään usein kysymyksiä, kuten mitä mieltä mä oon viidennen generaation pokemoneista? Tai mistä mun Pondlinetiimi koostuu? Tai mitä mieltä mä oon jonkun tietyn itemin bännäämisestä kilpailullisesta pokemonista? Mun on vaan häpeällisesti täytynyt joka ikinen kerta vastata, että mä en tiedä noista asioista yhtään mitään. Siis ainoat uudet pokemonit mä oon kohdannut Gelborussa ja silloin... Mutta siis... Siitä ei sen enempää. Kuitenkin, mä en oo tosiaankaan perehtynyt Pokemonin maailmaan yhtään niin hyvin, kuten useat mun YouTube-kollegat. Ja jos totta puhutaan, niin mun Pokemonin pelaaminen päättyi tokan generaation aikana. Miksi? No, mä näytän teille. Silloin kun muut pelas Pokemon Blue ja Red, niin mä pelasin Yellowta. Ja silloin kun muut veteli läpi Goldia ja Silveria, niin mä vedin Kristallia. Fiksummat teistä ihan varmasti ajattelee siellä, että no, eihän niissä loppujen lopuksi mitään sen kummempaa eroa ole. Että ne on teknisesti ottaen täsmälleen sama peli. No, niin ne olisikin, mutta kun tää mun Kristall onkin haksattu! Siis, tää on uskomaton peli! Mä kutsun sitä pitkään nimellä Pokemon Crystal Elf Version. Mut sit pienen tutkimuksen jälkeen, ja tutkimuksella tarkoitan sitä, että pistin Kimskain tekemään kaiken työn, sain selville, että tämän oikea kutsumanimi onkin Pokemon Crystal Vietnamese Edition. Ja se nimi tulee siitä, että on Pokemon Crystalin vietnaminkielisen version enkkukäännös. No kuis pahasti tää on sit mennyt mönkää. No, nopea pelikasetin katsaus antaa pientä osviittaa tulevasta. Heikkonäköistenkin pitäisi huomata, että kasetti on siniharmaan läpinäkyvän sijasta kullankeltainen. Lisäksi siinä lukee kauniisti GAME, ikään kuin muistuttaen potentiaalista pelaajaa, joka peliä kädessään pitelee, että kyseessä todellakin on peli. Ollakseni vielä täysin idiootti varma, peli myös muistuttaa, että vastoin yleistä käsitystä Gameboy-pelit pistetään etikettipuoli ulospäin pelikonsoliin. Mutta etiketistä puheen ollen, sen erilaisuus on huomattavissa. Suikunen lisäksi kuvan on survottu kuvan sopimattomasti aseteltuja boksuja, jotka, no, ovat haalistuneita kuin itse Professor Oakin hiukset. Itse peli alkaa suhteellisen normaalisti. Logojen ynnä muiden turhuuksien jälkeen näemme alkuanimaation ja aloitusruudun. Sen jälkeen saamme perinteiseen Pokemon-tyyliin valita, olemmeko poika vai tyt... tai siis poika vai grrrr! Otamme tytön, sillä tytöt ovat kivoja. Pienen säännön jälkeen meille esittäytyy vanha kunnon Professor Oak, joka tuttuun tapansa toivottaa meidät tervetulleeksi Pokemonin maailmaan. Go to the Elves World, welcome! Everyone, call me Elf Monster. Go to the Elves World! Nyt teidän pitäisi viimeistään tajuta, miksi mä oon kutsunut tätä peliä nimellä Elf Version. Siis, tosiaankin, kyseisessä pelissä Pokemoneja kutsutaan elfeiksi. Luojan kiitos niiden spriteja ei ole muutettu haltioiksi, sillä mä en oikeesti kestäisi ajatusta Pokemon-pelistä, jos pitäisi breedata Legolaseja. No mikä hemmetin Elf Monster! Kuule... Pedo setä sinä olet! Muuten, Professor Oakista puheen ollen, eiks kenenkään mun mielestä ole pikkasen hämärää, että se ukko väittää tutkineensa Pokemoneja vuosikymmeniä, ja sit uuden Pokemon-kouluttaja ilmoittuessa paikalle, hän selittää... Tervetuloa laboratorioni, sinä 10-vuotias lapsi, jonka sukupuolta en erota eikä nimeä muista, vaikka olenkin tuntenut sinut jo kehdosta asti. Tämä Pokédex sisältää vuosikymmenen aikana tehtyjen tutkimusten tulokset. Se on tyhjä.
Ai niin, muuten mikä minun lapsenlapseni nimi sattuukaan olemaan? Seuraavaksi meille annetaan mahdollisuus nimetä typykkämme joko laatimalla nimi itse tai käyttämällä pelin omia ehdotuksia, joihin kuuluvat perinteiset tyttöjen nimet, kuten Lzg ja Zig. Mitä? Etteikö te muuten tunne ketään sen nimistä? Ihan vain Kimskain kunniaksi nimeämme hahmon Kimiksi. Sydäntä lämmittämän puheen jälkeen pääsemme vihdoin aloittamaan seikkailun elfien maailmassa. Alakerrassa ilo kuitenkin loppuu lyhyen, kun äiti alkaa motkottaa. Hän kertoo meille, että Dr. Wu tarvitsee apuamme ja että olemme saaneet takaisin korjauksessa olleen Elfgearin. Elfgear? Ei hitsi! Se on ihan varmasti yksi niistä Metal Geareista, jota Snake ja Oracon tuhos Metal Gear Solid 1 ja 2 välisen aikana. Äidin lätinoiden jälkeen voimme edetä tämän Dr. Wun laboratorioon, mutta sitä ennen tutkitaan hieman paikkoja. Kaikki vaikuttaisi suhteellisen normaalilta ja liedelläkin näyttäisi olevan... Volcano Bake Meat? Häh? Dr. Wun, eli Dr. Vusicin, eli Professor Elmin laboratoriossa, Vusici antaa meille lisäinfoa tutkimukseen liittyvästä tehtävästämme. Täytyy muuten todeta, että noiden avustajien on oltava aika paskoja, jos proffa antaa luottotehtävän mieluummin alaikäiselle lapselle. No, heidän tutkimuksensa on muutenkin hieman kyseenalaista, sillä he käyttävät niinkin virallisia termejä, kuten kummallinen juttu. Siis mieti, jos sä menisit lääkärille ja tämä käyttäisi samankaltaisia termejä. Tuntuu ikävältä kertoa tämä, mutta teidän jutskassanne on jokin kummallinen juttu. Eli toisin sanoen, teidän vaivaa asia, jolle me insmedizin emme ole vielä kehitelleet termiä. Elfin saatuamme ja ulos lähtiessämme, Vusicin assistentti syöksyy kimppuumme. Hän kertoo, kuinka paljon hän luottaa meihin, vaikka todennäköisesti tämä on ensimmäinen kerta, kun nämä kaksi kohtaavat. Hän jatkaa sanomalla, että edellä mainitun luottamuksen takia hän antaa meille jotain, jonka takia laboratoriossa työskentelevä kaksikko voi joutua ongelmiin. Okei. No, mikä mukavuus on niin paha Pokemon-pelissä, että porukat voisi joutua ongelmiin sen takia? Kimi, receive drug. Mitä vittuu? Siis, okei. Okay. Drug voi tarkoittaa myös lääkettä, mutta... Eikö se tässä asiayhteydessä voi sitä tarkoittaa? Oikeesti, tätä pahemmaksi tää ei enää mene. Tätä rajaa te ei enää ylitetä. Kimi, drug back fuck. Vietnamin kieli on ihan hemmetin härö. Kun olet toennut kiroilevasta Pokemon-pelistä, matka voi jatkua. Oi! Eka taistelu! Okei, vastustajamme on Pidgey, jonka on tässä pelissä näköjään nimeltään Lap. Kaikki nimet ovat muutenkin perseellään. Professor Elm on Dr. Vusicci, Dododile on Croc ja Scratch on SKRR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 
Defe, Moral, True ja Move. Kaksi ensimmäistä ovat itsestäänselviä, kuten myös viimeinen. Sen sijaan kaksi jäljelle jäävää ovat hieman epäselviä. Moral ja True. Siis mitä perää noi sen edes on? En mä vaan tajua! Hetkinen. Hakkaamalla ja päihittämällä muita boksuja, meidän moraalimme ja totuutemme kasvavat. Jos oletamme, että Pokemon on metafora ihmiselle, se tarkoittaa sitä, että meidän on oltava moraalisia pitämällä yhteyttä todelliseen itseemme, eikä niin primitiivisiin vaistoihin, jotka ohjaavat meitä tarpeen tulleen. Herra Jumala. Tämä peli yrittää kertoa meille, että ihminen on irtautunut liikaa alkuperästään, eli luonnosta, minkä takia ihmiskunta tulee jonain päivänä menemään perikatoon. Tai sitten kyseessä on vaan huono käännös. Loppujen lopuksi peli ei juuri poikkea alkuperäisestä mitenkään, jos pintaa syvemmälle katsoo. Suurin ero on dialogissa, joka jo itsessään tekee pelistä kokemisen arvoisen joka ikiselle Pokemon-fanille. Siis hei, missä muussa Pokemon-pelissä olet kuullut tarinaa isoisä maagisesta munasta tai Pokedexista, joka on oikeasti kuvitettu käsikirja? No, sitä mäkin. Katsotaas vielä mun lapsuuden muita Pokemon-pelejä. Ja kyllä, niitä on enemmänkin. Kokeillaan ensin vaikka Pokemon Diamond ja Game Boy Colorille.
Jep, siitä on olemassa Game Boy Color-versio. Tai no, itse asiassa, pienoisen googlaamisen jälkeen sain selville, että kyseessä onkin Keitai Denju Telefang Power Version-niminen peli. Pokemon Diamond vain sattuu olemaan sen englanninkielisen piraattiversion nimi. Omani on samalla kasetilla 58 muun pelin kanssa, mikä ihme kyllä pitää paikkansa, mutta pelien laadun voi jo lukumäärästä päätellä. Peli alkaa suoraan sanottuna aika hienolla animaatiolla. Sankarimme on tuttuun JRPG-tyyliin nuori poika, joka haaveilee seikkailemisesta. Hänen kylässään kulkee urbaani legenda NS Electric Monster-nimisistä olennoista ja näiden maailmasta. Yllätys yllätys, nuori sankarimme löytää itsensä pian kyseisestä maailmasta, jonka sisäänkäynti on valtavassa puun rungossa. Muuten ihme, ettei kukaan ole kyseistä reikää koskaan aiemmin tutkinut. Kattokaa nyt! Se on helvetin iso! Ja oikeesti, Electric Monster? Mut toisin kuin Pokemonissa tai Digimonissa, hirviöitä napataan pyytämällä näiden puhelinnumerot ja soittamalla ne paikalle tarpeen tulleen. Mä voin just kuvitella, minkälaista toi olis mun kohdalla. Pikachu! Lue kiitos sä vastasi! Mikä? Mä tarvitsis sun apua välittömästi! Nyt on tosi kys... Mikä? Miten niin sä et pääse paikalle? Sä oot baarissa! Mitä helvetiä sä siellä teet? Harjoittamassa oma-aloitteista breedausta? Häh? Seuraavaksi olisi vuorossa Pokemon Mewtwo Strikes Back. Mun mielestä on ainakin tosi siisti idea. Niinku Pokemon RPG-peli, joka pohjautuu elokuvaan. Kokeillaas! Niin ja... Kuvanlaatu ei ole huono. Etiketti on oikeesti näin pikselinen. Tasoloikkapeli? Voi ei. No, peli alkaa kohtauksesta, joka todennäköisesti oli poistettu koko elokuvasta. Tai no, mä en ainakaan muista mitään kohtaa, jossa Pikachu hyppelee metsässä tapaen Porygoneja, Aipomeja ja Sandshrewia. Tai ainakin mä oletan, että ne yrittää olla niitä. Viimeinen peli on nimeltään Pokemon Adventure. Se on ängetty kasetille, jossa on jopa 128 peliä. Ja paskat! Tekijät ovat vain kierrättäneet samaa 11 peliä uudestaan ja uudestaan. Sellainen jekku, johon vain meikän kaltainen lihava eurooppalaispoika menee lankaan! Kyseessä on jälleen Pikachu-tasoloikka, joka on ikään kuin halpisversio Sonicista. Kerät pokepalloja, väistät vihollisia, osut viholliseen, menetät pallot, osu ilman palloja ja kuolet. Tästä kaikesta voitte päätellä, miksi Pokemon on jäänyt mulle aika taka-alalle. Mut toisaalta DS:n mukana tuli hankittua Pokemon Soul Silver Version, ja tätä ostosta en oo katunut ollenkaan sen jälkeen. Anteeksi. Missä sä oot? Ollaan odotettu sua kauan, tee otaku. Oliko se tänään? Pikku hetki, mun pitää oikeesti vastata tähän. On tulossa... Ei, toi kuulostaa niin väärää toi. Olen ihan kohta... En mä oo ihan kohti siellä, mutta ihan väärä sana muuta. Okei, mä uskon, että mä löysin oikean sanamuodon. Jäin fiilistelemään boksuja. Lähden kohta. Tee silent ja lähetä. Noin. Anteeksi pieni keskeytys. Niin,
Tosiaankin, kuten mä olin sanomassa, niin... Oho, se oli nopeeta. Okei, nähdään kohta kulti. Otakun. Ja varo pitkää ruohoa, siellä on poksuja. No totta kai mä varon. Joo, tosiaankin, mun on tästä lähdettävä, joten ensi kertaan. Näkemiin. Varo pitkää ruohoa, siellä on boksuja. No eihän tääl mitään Pokemonia näy. Spiro! Mitä vittu? Miten mummukko pitäis taistaa tota vasta? Selvä. Valitsen sinut! Lapras! Lapras! Okei, Lapras! Lapras! Ei muu, Lapras, vaan Lapras! Lord!